Me ollaan tosiaan Triodo. Ja ettei teillä mene energiaa siihen, että mietitte ketä ihmeitä me ollaan, niin esitellään meidät tässä heti kärkeen. Vokaaleissa meillä on Janina Koskinen. Kitarassa Lari Kela. Ja tommosen ihmeellisen pömpelin päällä istuskelee Vesa Vankka. Ja mä soitan tällaista helppoa kitaraa eli bassoa ja mä oon Oona Esken. Toi äsken oli tosiaan Apulannan Jumala-biisistä coveri. Otetaan nyt sit jotain meidän omaa. Tää on You Took My Heart. One for you. Did you mean that you don't love me? You left like a fucking betrayer. You promised me everything but gave